kutitaan. Kiusaa ja kutitaan. Se vaan kiusaa ja kutitaan. Kiusaa ja kutitaan. Se laittaa mut sänkyyn. Riisuu mun vaatteet pois. Hivelee mun alastonta ihoa. Suutelee varpaista korviin. Ja korvista varpaisiin, mutta keskeltä kiertää. Haluun mennä jo eteenpäin, mä haluun mennä jo eteenpäin. Mutta ei, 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 se vaan kiusaa ja kutittaa, se vaan kiusaa ja kutittaa. Se kaalitsee mut sänkyyn, käsi raudoillaan. Käsistä ja jaloista etten voi enää liikkua. Jatkaa sen hivelyy jo toista tuntiaan. Mä haluun mennä jo eteenpäin, mä haluun mennä jo eteenpäin. Mutta ei, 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 se vaan kiusaa ja kutittaa, se vaan kiusaa ja kutittaa. Se vaan kiusaa ja kutittaa, se vaan kiusaa ja kutittaa. Yeah. Yhtäkkiä se lopettaa ja rupee touhumaan. Nappaa mun kännykän ja sujauttaa sen laukkuunsaan. Ääni eristää koko mun kämpän. Ja pois lähtiessään muuraa mun ovet ja ikkunat kiinni. Mä en voi enää huutaa apua, mä en voi enää liikkua. Mä en voi enää huutaa apua, eikä mulla oo Houdini taitoja. Ei, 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 ei.